Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä tulee muutama sananen, uskokaa tai älkää, kirgisian tupakkavalistuksesta. Tai pikemminkin siitä, miten aikaan saavat poliitikot järjestelee veronmaksajien rahoja itselleen hillotolpiksi tuonne pitkin maailmaa, erityisesti kehitysmaihin. Nimittäin muutama hetki sitten kävi ilmi, että Suomi on rahoittanut kirgisian tupakkavalistusta 10 vuotta, liki miljoonalla eurolla ja tulokset puhuu puolestaan kehityslehti ulkoministeriön alaisuudessa raportoi, että tupakkatuotteiden terveyshaitoista on tieto lisääntynyt Kirgisessä 21 prosenttia. Käyttäytymisen muutoksena altistuminen tupakansavulle vähentynyt 8 ja tupakonin lopettamisyritykset lisääntynyt 9 prosenttia kymmenessä vuodessa näillä rahoilla. Voidaan kysyä, että maksako vaivaa, oliko sen arvosta. Minä en aivan allekirjoita mun mielestä kehitysyhteistyö on sinällään tärkeää, mutta sen täytyisi ehdottomasti keskittyä pro-demokratia, pro-markkinatalous tyyppiseen koulutukseen, kauppayhteistyöhön, akateemisen koulutuksen eteenpäin viemiseen, ammatillisen koulutuksen eteenpäin viemiseen, ehkä mahdollisesti ympärileikkauksen vastaiseen tuota, valistustyöhön ja niin edespäin, mutta tupakkavalistus on semmoista, ja aika moni muukin kehitysyhteistyön rahoilla tehty juttu on semmoista, minkä ää, nämä ää, kansakunnat vois itse tehdä aivan itse. Näille rahoille olisi Suomessa tai missä tahansa muuallekin oikeastaan parempaa käyttöä, mutta miten miljoona euroa, miten tämmöinen kymmenen vuoden projekti, miten tähän on päädytty? Miten suomalaiset on päätynyt rahoittamaan tätä? Ja minä, mulla on pieni aavistus. Nimittäin Kansanmuisti.fi-sivustolta löytyy Kimmo Kiljusen eli SDPn kansanedustajan vuonna 2005 tekemä kirjallinen kysymys kehitysyhteistyömäärärahojen keskittämisestä. Ja Tässä äh, tota, kysymyksessä Kiljunen puhuu keuhkosairauksien ehkäisyhankkeesta Kirgiziassa, äh, tsemppaa tätä äh, ja tota, argumentoi, että äh, on oleellista, ettei tämmöisiä hyviä tuloksia tuonutta hanketta lopeteta liian aikaisin, ettei nämä käytetyt rahat ja, ja tulokset valu kankkulan kaivoon. Ja kolmi foliohattu, mutta tuota, jos 2005 on tehty tämmöinen kysymys, joka puhuu Kirgisian ö, keuhkosairauksen ehkäisyhankkeesta, niin, niin tuota, onko sattumaa, että ö, Kiljunen on ollut vuonna 2007 Kirgisian parlamenttivaaleissa etyin vaalitarkkailuoperaatiossa? Ö, ja, ja tuota, onko se sattumaa, että vuonna 2009 Kiljusesta on tullut etyin erityislähettiläs? Epäilen nimittäin vahvasti, että nämä asiat liittyy hyvin vahvasti toisiinsa. Toki aina, aina tuota, jalomielisyyttä ei näissä kehitysmaissa palkita ymmärryksellä ja hatunnostoilla, vaan vuonna 2011 kin Kiljunen sai porttikielon kirgisiaan. Hänestä tuli ei-toivottu henkilö, niin, niin sanottu persona kraatta, ja se johtui siitä, että hän oli johtamassa tämmöistä ihmisoikeustyöryhmää, komissiota, joka epäili, että maan turvallisuusjoukot on Suorittanut jonkinlaisia etnisiä väkivaltaisuuksia ja Kirkisen parlamenttihan ei tästä tykännyt ja julisti sitten äh, Kiljusen ei-toivotuksi henkilöksi. Heräkin kysymys, että jos vuonna 2011 on käynyt näin, miksi Suomi on vielä kymmenen vuotta sen jälkeen rahoittanut esimerkiksi tätä tupakkavalistushanketta tai oikeastaan yhtään mitään Kirkisiassa? Miksi me annetaan rahaa semmoisille maille ja, ja hallituksille ja miksi me tuetaan semmoisia maita, jotka ei ole valmiita sitoutuun demokratian ja ihmisoikeuksien ja kaiken tämmöisen hyvän niin pelisääntöihin. Eikö tässä kohta olisi voinut vielä pelin poikki ja sanoa, että ok, fine, teette meidän apua haluan, niin sitä ei sitten tule. No, niin kuin sanottua, niin nämä riippuvuussuhteet tuolla kulississa, ne ei ole aina niin tämmöiselle tavan kansalaiselle näkyvillä, mutta sitten kun näitä nivotaan yhteen näitä vuosien varrella tapahtuneita asioita, niin, niin asiat alkaa näyttää ehkä vähän enemmän itsestään selviltä, Mutta eh, kehitysyhteistyörahathan toimii tämmöisenä niin loputtomalla runsauden sarvena niin poliitikoille kuin kansalaisjärjestökentän toimijoille, eh, poliittisesti ja varsinkin puoluepoliittisesti aktiivisille ihmisille. Suomessa elätetään valtava määrä ihmisiä kehitysyhteistyörahoilla, valtava määrä kansalaisjärjestöjä, jotka saa tämmöisiä eh, vastikkeuttomia tukia tältä eh, ulkoministeriön Kehitysyhteistyön tietopankista löytyy, löytyy valtava määrä tietoa, tähän tarvitsisi ihan oman kansalaisjärjestönsä perkaamaan näitä, koska työssä käyvällä insinöörillä ei ole mahdollisuutta näitä kaiken muun homman lisäksi vapaa-ajallaan hoitaa, mutta mä otan muutama esimerkin täältä niitä että ymmärrätte, että miten tämä himmeli, miten tämä kehitysyhteistyöraha ruletti toimii. Esimerkiksi Fingon ohjelma vuodelle 2022-2025. Fingo on 280 kehitysyhteistyöjärjestön kattojärjestö, ja he on nyt saaneet miljoona euroa näitä kehitysyhteistyön rahoja tämän oman ohjelmansa toteuttamiseen. Ja, ja tää tota, Fingon ohjelma, täällä on siis, Fingossa on valtava määrä tätä porukkaa, niin kuin mä sanoin, tämä työllistää aivan käsittämättömän määrän näissä järjestöissä porukkaa on koordinaattoria, on johtaja, on, on asiantuntija vähän niin kuin joka lähtöön. Ja, ja tuota, äh, näitä rahoja haetaan, tänne siis näihin, tähän valtavan määrän ihmisiä sisältyy hirvittävä määrä porukkaa, jotka on erikoistuneita operoimaan tässä kehitysyhteistyö- ja, ja rahoilla operoivassa äh, järjestökentässä. Heidän tehtävänä on kirjoittaa näitä, näitä hakemuksia, äh, kuorruttaa ne oikeilla avainsanoilla ja tietysti tavata, voidella lopata näitä rahojen myöntäjiä, jotta, jotta nämä järjestöt sitten saisi oikean määrän porukkaa. Ja tässäkin Fingon porukassa on näitä asiantuntijoita, jotka kiertää tuolla kansalaisjärjestökentällä kilpailuttaa itseensä. Jos halutaan esimerkki tämmöisestä, tämmöisestä, hakemusjargonista, niin, niin tämä Tämä tuota, Suomen Rauhanliiton hakemus on oivallinen esimerkki siitä. Mä laitan nämä linkit tuohon alasta, voitte itsekään näitä tutkimassa, mutta tässä hakemuksessa sanotaan esimerkiksi, että rauhan ja globaalin keskinäisriippuvuuden kysymyksiä, niiden suhdetta kehitykseen ja globaalin oikeudenmukaisuuteen käsitellään hankkeessa konkreettisten esimerkkien ja draamatarinoiden avulla. Tämä mahdollistaa suomalaisille oppijoille eläytymisen globaalin etelän todellisuuksiin omasta kokemusmaailmastaan käsi. Dippa Ihan kaiken rehellisyyden nimessä, mun mielestä on hienoa, että suomalaiset oppii siitä, että mikä niinku reali mitkä realiteetit kehitysmassa saattaisi olla. Mutta eihän tällä niinku oikeasti mitään hyötyä ole yhtään mihinkään suuntaan. Tämä 50 000 euroa on suunnilleen semmoinen, millä pystytään yksi tämmöinen projektityöntekijä elättään vuoden ajan. Ja niin kuin me kaikki tiedetään, niin Rauhanliitto on osa ollut pitkään osa tätä suomalaista viidettä kolonnaa, joka on, joka on edistänyt Venäjää ja Putinin ja, ja aikoinaan varmaan, varmaan, Neuvostoliitonkin etuja Suomessa. Tämmöisille järjestellähän ei pitäisi siis antaa penniäkään yhtään mistään määrärahoista, mutta nämä järjestöt elää tällä. No, seuraava esimerkki on tuki Suomen Good Humanitarian Donorship-ryhmän puheenjohtajuuskautta varten. 43 000 euroa on myönnetty Haus-kehittämiskeskukselle. Mikä on Haus-kehittämiskeskus? No se on jälleen kerran valtava määrä henkilöstöä, mutta se on ö, valtiovarainministeriön omistajanohjauksessa pyörivää in-house-yhtiö. Ja silloin kun puhutaan julkisen sektorin in-house-yhtiöstä, niin tarkoitetaan sitä, että kierretään hankintalakia tai yritetään pitää, pitää tuota, julkista omaisuutta poliitikkojen hallinnassa. Ja, ja tämä house-kehittämiskeskus on tuottaa koulutus- ja kehittämispalveluita valtiohallinnolle, eli, eli, tuota, no, tässä sanotaan itsessäänkin hankintojen kilpailutusvaltion valtion sidosryhmä yksiköltä, eli mikä tarkoittaa, että ei tarvitse kilpailuttaa yksityisellä sektorilla. Ja, ja tämä on, nämä aina tuottaa persinettoa veronmaksajille. Ja, ja tuota, sitten herää kysymys, että mikä tämä tämmöinen Good Humanitarian uh, donorship-ryhmä oikein on. En tiedä, en ymmärrä näiden nettisivujen perusteella, että miksi Suomen on tämmöisessä tärkeä olla, miksi suomalaisen kehittämis- ja koulutuspalveluita tuottavan in on tarkoitus tai on, on, syytä olla, ja miksi tämmöinen in hakee kehitysyhteistyön määrärahoja tämmöistä varten, eikä heidän budjetistaan löydy rahaa tämmöiseen projektiin. tästä herää niin, niin monta kysymystä, mutta jälleen kerran, veronmaksajien rahat pyörii täällä ruletissa, ja, ja tota, hyödyt on vähintäänkin kyseenalaiset. No viimeisenä esimerkkinä International Center for Transitional Justice, ICTJ. Tänne on myönnetty 200 000 euroa, ja, ja tota, en, en luennyt näitä kuvauksia, mutta tutkin, että mikä on ICTJ. Jälleen kerran, en, en ymmärrä, mikä tämä on. He varmasti tekevät jotakin tosi, tosi tärkeää, liittyy jotenkin kehitysyhteistyöhön ja, ja humanitaariseen yhteistyöhön ja kaikkea muuta. Mutta mulle on mysteeri, että miksi ö, suomalaisten veronmaksajien täytyy lahjoittaa tämmöiselle määrälle ö, täysin, nä, siis, en näe täällä suomalaisia esimerkiksi, miksi on tärkeää lahjoittaa 200 000 euroa suomalaisten veronmaksajien rahoja tälle pumpulle. Tämä on mulle aivan täys mysteeri. Ja tästä päästään nyt takaisin... Yritin vaan siis kertoa, että miten, nämä, miten tämä ruletti niin toimii, miten näitä suomalaisten veronmaksajien rahoja kierrätetään erilaisille, erilaisten tukihimmelien kautta, erilaisille tukieläteille, ja, ja niin kuin sanottua, hyödyt on vähintäänkin epäselvät, ainakin minulle, ehkä joku muu osaa näitä, näitä tuota perustella paremmin, mutta niin kuin sanottua, niin kehitysyhteistyön rahoja, osa niistä menee tietenkin hyväänkin tarkoitukseen, mutta kun niitä myönnetään joku 1,3 miljardia euroa, niin tuolla on siis, täytyy olla satoja tai vähintään, no vähintään, satoja tuhansia suomalaisia elää näistä kehitysyhteistyömaan rahoista, joilla ei välttämättä tuoteta veronmaksajan vinkkelistä nähtynä yhtään mitään hyvää. Ja, ja näitä olisi niin syytä ruveta, ruveta purkamaan. Ja, ja no... Ei mulla ole tässä tämän, ihmeenpää. ihmeempää. Pää jyvälle, miten, miten, näitä rahoja kierrätetään. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on